Seinäkellon jouluaatto, kirjoittanut Oiva Palokiinu vuodelta 1952. Oli seinäkello kummissaan ja heiluri hiljensi vauhtiaan, sillä sattui se seikka kumma. Tuli lapset sisään lumissaan ja vanhimmalla olallaan oli joulukuusi tumma. Piti kellon lyödä viittä kai, kun se yskän kohtauksen sai ja soitti 7 kertaa. Piti huomenna olla sunnuntai ja nyt oli kaikki hui ja hai, eikä siivolla ollut vertaa. Oli tuvassa kaikki sekaisin ja kaiken lisäksi kuusikin nyt pantiin keskelle tupaa. Se kellon mielestä varmaankin oli lasten polttonen viimeisin, johon heillä ei ollut lupaa. Mutta mitäs, lapset ne häärivät ja panivat kuuseen kynttilät ja korua kaiken moista. Ja kun vanhemmat sisään ehtivät, hekin samaan leikkiin ryhtyivät, kuka olisi uskonut moista. Tuli 9 lyönti ja vieläkään ei kukaan hankkinut lepäämään, vaan alkoivat joululaulun. Ja lapset pyörivät piirissään. Oli venynyt pidemmäksi entistään koko naama kellotaulun. Ja nyt vasta kello huomasi sen, että jouluhan oli ja jokainen kovin iloa pitää koitti. Ja nyt kello hiukan häpeillen veti viisarin päälle 10 ja 12 kertaa soitti. Ja yhä se jatkoi soittoaan ja sinne tänne heiluriaan se heitteli laulun mukaan. Sillä kello nyt muisti vanhastaan, että jouluaattona murheissaan ei maassa saa olla kukaan.